No niin, oikein hyviä tiistai-aamuja vaan kaikille. Siellä on nytten kaikki evot saatavilla. Sitten siellä on erikoispaketteja, parikin kappaletta, hirveellä ja milestoneja. Meidän joukkueesta päivitty nyt sitten Ovechkin, Burns, Price ja Johnny Hockey. Ja tällä hetkellä nyt kun noita evokortteja on tullut hamstrattua, niin se on ihan mukava tunne, kun käyt täällä hutissa ja tuut katsoa, että mitä siellä on tapahtunut, niin ne kortit alkaa nyt sitten ihan mukavasti boostaantua. Sitten siellä on noita Movemberejä, tuon näköisiä kavereita. Tosissaan Deluxe-pakatkin tuli eilen, en niitä jaksanut avata, mutta tehdään se sitten nytten. Ja tehdään tästä myös, kun täällä on nyt tää Milestone-setti. Siellä on noita evosettejäkin, voi kolme kappaletta tehdä evosetteja. Mikäli vain kiinnostaa. Tuosta lätkitään noi kortit sinne. Mitään kärryä ei taaskaan ole, että mitä siellä ylipäätänsä on näistä milestone-seteistä saatavilla. Mehän ei ikinä sieltä mitään saada, niin se nyt on ihan se sama, mutta tehdään tällainen näin niin kuin muodon vuoksi. Kun noita kortteja kerran on. Ai ai ai. Ai saatana. Joo. Kyllä on komian näköinen. On vielä ruotsalainen ja Vancouverit. Hups, väärä nappula. Se on enää puuttunut, kun se olisi ollut jompikumpi Sedinin siskoista, vaikkei niistä taida milestonea ollakaan, mutta no, meidän tuurilla sekin olisi ollut ihan mahdollista. Ai saatana. Häpä keitin taas kuumat gaffet. Ja viikon joukkue keräilykortti ja siitä saadaan muutama tonni, ellei sitä settiin työnnetä. Andrei Palatti. Ja mitäs muuta, Dominic Moore. Fiedleria. No, erikoiskortti. Erikoiskortti. Lämärin tarkkuus 74, nopeus 82, kurinalaisuus 69, varmasti ihan kova. Tulee Hawksin miestä ja Noah Hanifin. Joo, semmonen kattaus nyt sitten. Myydäänpäs tuosta noin, mitä nyt ei tarvita. Kautta mitä meillä on. Ihan turha niitä on lähettää. Tää on niin paljon muutakin tuolla kokoelmissa ylimääräisinä. Ja sitten vielä yksi Deluxe-paketti. Ja mitä me saadaan? Flyersin areenaa. DeMelo. Larssonin poikanen, Josh Bailey, Reeves, Brian Boyle, Perryn Movemberi. Siinäpä se. Joo. No, tosta pika myydään tuo. Noin. Ja noin. Joo. En tiedä sitten, että viittisikö tommoista evosettia tänään myöhemmin vielä värkkäillä. Nyt mietin, että tossa olisi voinut käydä kyllä vaikka pelailemassa muutaman matsien, no moneen päivään, varmaan 4 päivään. Käynyt pelaamassa, niin tosi ihan hyvä hetki sitten taas. Tämä paketti sisältää vähintään 7 ja
jotain Movember keräilykortteja näin me sitten ostetaan. Toi on aivan huijauspaketti tämä näin. Ei kannata näköjään tuhlata kolikoita. Mut jees, box, sikäli mä väsään sen evosetin, niin mä siitä sitten videon työnnän vielä tämän päivän puolella, mutta no, tältä erää, morjens.